No niin, terve vaan kaikille katsojille, meikäläinen on Pottuuks. Ja pelataan pitkästä aikaa Tapsia. Ja se syy, miksi me tätä peliä nyt pelataan, on se, kun tähän on tullut ihan älyttömästi kaikkea uutta. Tämä peli on periaatteessa muuttunut ihan täysin silleen, minkälainen tämä ennen oli. Eli kaikki tehtävät on erilaisia, uusia tyyppejä ihan älyttömästi ja kaikkea muuta kivaa. Ja mä tästä on pelannut vaan tasan yhden levelin tähän mennessä, eli yhden tason. Ja tässä nyt aika monta tasoa oli, katsotaan campaign. Ja ihan vaan introductioniin mennään, niin tässä on niinku pelkkä introduction. Ja mä en taattelin käydä kaikki nämä läpi. Ihan vaan sen takia, koska että peli vaikutti niin hauskalle, kun mä tämän yhdenkin levelin otin. Mä olisin, että mitä ihmettä, peli on niinku tosi hauska. Fun to play. Niinku tää oli viimekskin, mutta nyt tää oli enemmän hauska kuin viimeksi. Mutta eiköhän pidemmittä puhua, että mennä ensimmäiseen tasoon. Ja tähän tosiaan on tullut niin paljon kaikkea uutta kivaa ja tietenkin vaan vaikuttaa ylipäätänsä niin paljon paremmalle pelille. Kaikki niinku nämä taustat ja grafiikit ja kaikki tuntuu vaan niin paljon mukavammalle kuin mitä aikaisemmin oli. Ja tosiaan siinä on ilmeisesti pari äijää, mitä mun pitäisi tappaa. Pari klubia ja paljon mun rahaa. Mulla on 600, mitä mä voin käyttää. Mä ilmeisesti en voi käyttää mitään muuta kuin vaan ja ainoastaan näitä. Eli mä en tiedä, mitä mä oon olevinaan, mutta täällä on aika monta eri tämmöstä kategoriaa. Itse nämä ei ole tullut vielä. Mutta nämä kategoriat on ilmeisesti, mitä voidaan käyttää. Ja näissä ilmeisesti, onko täällä niinku, ilmeisesti ei oo mitään ihmeellistä tuolla. Okei, okay, mutta anyways, ehkä voi ottaa spear throwereita, protectoreita tai klubbereita, mutta niinku sanotaan, että näkyy, niin tämähän on ihan täysin vaan tämmönen introduction tähän peliin. Minä tähän herri jumala, onko täällä vaan yhdet spearit? Heittäkää! Ei! Heittäkää niitä! Hei, come on! Voi ei. Voi ei, ne heti ohi. Hei, ne tappu toissa! Elä, elä lyö, elä lyö! Ei! Fuck! No, se ei mennyt hyvin. Se meni melkein hyvin. Mä entäs laittaa 10 klubberia. 10 klubberia pitäisi pärjätä 6 klubberille. Nää ainakin nopeasti ajateltuna se pitäisi toimia näin. Ai, siellä oli yksi vielä jumissa. Noin! Mitä ihmettä, meillä jäi vaan 2 henkiä. Okei, okay. Me tuli kuitenkin 4 enemmän kuin niitä. No niin, siellä on spear throwerita. Nyt villi veikkasi, nyt tarvii olla protektoreita. Oikeasti kun villisti veikataan. Vai sitten hetken, nehän tulee kylästä. No, ne heittelee ohi, mitään hätää. Mutta vähän tämmöstä niinku normaalia. Kun vähän ajattelee vaan, että joo, kilpi voittaa. Tai no, pitäis voittaa, vaan näyttää vähän huolelle. Kilven pitäis voittaa. Nuo. Oho, kunnon MMP, se veti triple killin siinä. Sieltä tuli quadra killi, pentaa ei saanut. Herra jumala, kunnon MMP ei oli siellä. Sitten vaan seuraavaa, mitäs täällä on? Täällä on kluppereit, sitten täällä on stonereita. Sitten tulee jotkut huumeajat mieleen, vähän stoneri siellä. Vähän sätkää vetää jossain. 1400 on meille. Pääsiköhän me pelkästään spear throwille? Kyllä maksaa 120. No, laittakaa yksi klubberi. Vai pitikö laittaa yksi protektori tähän? Okei, tämä en tullut toimimaan, ei sitten mitenkään. Vai sitten hetken stonerit kuoli. Meikäläisen protektorikin. Mikä sinä oot? Juokse kilpimies, tapaa tuo shamaani! Tapaa shamaani! Jos se lyö vielä kerran, niin me kuollaan. Joku on vielä hengissä. Oh! Me voitettiin se! Ei, siinä on meidän MMP spear-äijän. Ei vitsi. Suoraan maha. Oh! Oh! Se oli aika lähellä jo. Mitä sitten? Bone Mage. Eikö mä voi tähän näitä vaan? Eikö toi Pertsä pitäis voittaa tämän homman? Vaitsi, että... Fuck. Ei, kato, ne voi lyyäkin. Mitä? No mähän mekaan OP. Mitä ihmettä? Bone Mage on ihan super OP:tä. What? Ei vitsi, niillä on nuo Googlehan silmät tuolla sivussa. Nice. Mitä ihmettä? Ihan mega OP möllit. Mitäs nyt on? Nyt on ihan pitchforkki mölleen. Mitä nuo on? Onko ne chieftaineen? Mitä työ ootte? Ei? No jotain mitä mä en ite vois tehdä, onks ne pesantteja? No ainakin pitchfork-tyyppejä, onks se niinku täältä?
nuo on farmereita. Ootteko työ... Mitä työ ootte? Ootteko te heibaalereita? Ei mitään, mä voin tähän mammuttiin. Ei voikaan. No tähän pari shifteiniä, kolme tämmöstä, mä pitäis voittaa. Mä vaan tiedän mitä nuo on. Aa. Okei, elikkä ne hyppää. Okei. No se ei menny niin kuin piti. Okei, selvä. No... Jos ne on hyppää, niin olisiko pari protektoria tohon eteen. Ne ottaa ne osumat ja sitten vaikka... Kokeilla stonereita. Pitäkö laittaa yks bone mage vielä tohon väliin ihan vaan. Kyllä laittaa se tonne vähän kauemmas. Minnekä se oikein ampui ton piikin? Oh god. Heittäkää ne kivet! Throw the rocks! Shit. Entäs ottaa heti alkuun nuo stonerit tohon? Oliko 160? Entäpä protektorista tuohon ihan... No, tuon taakse. En tiedä, miksi se takana on. No niin, nyt se meni ihan hyvin tuo alku. Nyt kun ne vaan heittää uudelleen noita... Oh god. Ei kun niitä jää vielä henkitä pikku apinoita. Voi ei. No se meni siihen. En mä tiedä, entäs vaan ylivoima. Kalan tälleen. En mä tiedä, kun mulla on pitempi range varmaan pitchforki ääli, niin voi olla, että ehkä tulee tunti turpaa. Kumpa tässä toki on voittamassa? Ne! Niitä on vielä kolme, minulla on yksi. Yks v yks! Lyö sitä! Lyö sitä! Ei! Se löi ohi! Nooo! Kokeillaan suudelleen samalla porilla, itse laittaa sit... Vähän lähemmäs, niin ei tarvi ottaa niin kauan. No niin. Juoskaa! Lyökää niitä! Ei vitsi, mulla niinku puolet kuolee noihin pikkukääpiöihin. No voi kakka! Tämä oli teurastus. Jaha. Minne sä meet? Where are you going? Aha. Hyvästi, tippuiko se ulos? Joo! Sinne meni! Okei. Selvä, entäpä spear throwereita sitten? Näet saadaan 10. No tässä on jotenkin just nuo kääpiöt tuhottu ennen kuin ne kerkeää lähelle. Jaha. Okei, tuo ei toimi. No mille minä sitten oikein tapaan nuo? Bone mages? 4 kappaletta niitä. Enkö ne käyttää ne kaikki iskut samaan aikaan? Pitäisikö mun ensin tehdä sillä, että... Minä meni ohi. Pärjäisiköhän 2 bone magea alkuun? Laittaako tuo pienellä tämmöisellä porrastuksella nämä? Kuolikohan nuo kaikki? Ne taisi kuolla ehkä kaikki. Nyt tulee seuraavat. Okei, tämän pitäisi olla ehkä voittoja. No niin, okei. Eli pienellä porrastuksella bone magea tuhos kaikki. Mahtavaa. No niin, nyt täällä on ilmeisesti heibaalereita. Vähän vaikuttaa ainakin sille, mitäs työ ootte. Potion sellereitä ilmeisesti. No niin, mulla on 2 000 000. Mä en ihan saa maammuttia, come on man. No musta tuntuu, että tämä on ihan niinku mega OP taktiikka. Pienellä porrastuksella laittava näitä tulemaan, niin... Ei ne voi tehdä mitään. Vai siis no potion... Äijät. Ilmeisesti voi. Ei vitsi, yksistä ei kuolla, niin hyvä. Juoskaa! Vitsi, nuo ampuu tarkasti, kun on sniper-eliitää. Ei! Minnekö ne menee? Minnekö tuo menee? Siis meneekö ne ihan sekaisin nää ukot vai? Eikö ne kuole ollenkaan? Niin ilmeisesti ne ei tapaa näitä, mutta ne menee ihan sekaisin nää ukot. No niin, vielä yksi hengissä, eikä se ollut voittanut. Kyllä. Sama, niitä on vaan mega OP. Mitä voi tehdä? No vaan tulee ja paukuttaa kaikkia turbaa. No nyt on ihan selvä maammuttikenttä. Jumala, se on iso. No toki se on maammutti, mitä mä nyt oletin. Tämä on ihan selvä maammuttikenttä. Mene maammutti! Juu! Mitä sitä? Mitä? Jaa!
OP. Mammutti on OP. Tässä se nyt on. Nyt on niitä hatsettiä äijii. No enkä mä voi sillikin tappaa vaan mammutilla ne. Ei, mutta siellä on enemmän tuolla puskissa noita äijä. Voi ei. Onkohan nuo pahoja nuo hatsettiä äijät? Paljonhan tuolla on HP tuolla vekottimella mammutilla. Sä oot väärään suuntaan. Eikö se ole joku äijä? Voisiko sä iskeä niitä, olisiko mitään? No niin, siellä on vieläkin yksi äijä. Voisitko yrittää osua siihen? Mitä? Se kuoli! Okei, elikkä tähän ei riitä pelkkä mammutti enää. No, laittaa kaksi shifteen ja auttaa. Ei tuo kaukana ollut nimittäin. Ei, mutta siellä on tuo pikkusia. Nuohan tappaa shifteen instana. Oi, lyö sitä! Lyö sitä! Jottain niistä! Shifteeni ei! Lyö sitä! Lyö sitä! No niin, hyvä. Oliko se siinä? On tullut vielä yksi äijä hengissä. Kun jostain kummasta mammutti ei osaa lyö sitä. No niin, hyvä. Se oli helppo voitto. No niin, nyt meillä on jo niinku ihan tämmönen... Mikäs tämä nyt oikein on kaikku ritariporukka täällä, mikä pitäisi tuhota. Mun pitää tuhota näin niinku näillä farmeräjillä. No Will Barrowhan tuntuu selvästi olevan hyvä. Oh god. Tämä luultavasti ei tule toimimaan. Niin! Hetken, nohan tappaa omiaan. Onko se vielä hengissä siellä? Siellähän ne uiskentelee. Aa, ne hukkuu ilmeisesti. Okei. Okei, tuo ei ollut se taktiikka, millä on. Mikäs on Scarecrow? Tämä ennustaa lähettää tämän puluja menemään vai? Mikä? Se oli yksi tommonen isokin mölli. Miten mä en edes huomannut tuota aikaisemmin? Koska sitä aikaisemmin ei ollut siellä. What? You can do it! Ei se vaatii vaan yhden osumaan se kuolee tuo äijä. Se laittaa sinut vähän kaam, se laittaa jotain ihan perus halflingia vaan. No, okay, muutama vaan siihen. Miten sinulla on vähän aikaa pidättelee noita, niin tämä ehkä pystyy heittelemään lokkeja lisää. Halo? Noni? Noni? Voi kaakka. Okei, okay, elikkä tuo ei toimi, selvä. No entä pelkkiä halflingia vaan älytön määrän? Charge! No tämäkö sitten toimii? Ei näköjään. Vai? Ei? No ilmeisesti aika huonoa lähitaistelua sinua äijät. Siellä meni niinku koko Frodo Rebulin, Peppulin perhe samalla kertaa. Mä entistä pari harvesteria. Meillä on pitkä rang näillä ukoilla. Jaha. Mitä? Herran jumala nuo! Do it! Älkää lyökö omia! Noi! Okei, okay, kolme tuommoista niinku vaan niitti nuo kaikki. Sillä laitaa soittajääjiä. Nyt sillä on myös archereita. Tässä laittaa wheelbarrow menemään ihan tosta keskeltä vaan. Toi on varmaan hyvä. Sitten... Muutama farmeri. Hetkonen, mitä? Eikö se menekäs silleen, what? Okei. Okay. Miten se viimeksi vaikka pitti suoraan alas? Mitä? Se on vielä hengissä tuo äijä. Menkää! Tappakaa ne! Minkä nuo muusikat on mennä osannut? Sä pystyt siihen? Aha. Ja tuli nuolinaama. Okei, okay, tuo ei tule toimimaan. No kun mä en voi käyttää mitään muuta kuin vaan näitä äijii. Scarecrow ei luultavasti ole toimia kuin noita archereita. Niin. Onko meillä mitään mikään? Onks hei baalerit? Onko nämä niinku ne tankityypit näillä? Nämä kestää arroveita. Aha, yksi ainakin kuoli jo. Toinen kuoli. Okei, okay, no mä kestän ilmeisesti vähän enemmän, mutta en mä siltikään pääse lähellekään noita. Okei. Okay. No milläs minä nyt oikein teet sit tapaa, jos nämä ei pärjää? Mitähän nuo muusikot edes tekee? No mä niinku juoksen ihan känsä ympärittää mestaa vaan tällä. Meistä oikeesti vielä voittaa tämän homman?
Lyö nyt! Lyö! Osu niihin! Come on man, you can do this! Koska jostain kummallisesta yksi ei ammu meitä. Ei vitsi, tämä äijä niin varmasti juoksee yli tästä, tai ulos mapista. Elä! Elä, mene sinne! Elä, mene sinne! Käänny! Ei. Osaatko mennä ylös? Osaa kiivitä nämä äijät. Mitä ihmettä? Hyvä äijä, mene! You can do this, hey balleri! Yes! Nyt niillä ei enää ketään, kukaan lyö. Hakkaa sillä tikulla sitä. Lyö sitä. Mene nyt, come on man. No, yes. Ei vitsi mikä äijä. Siinä on kyllä. Derp number one. Oho. Jahas, nyt niillä on katapult täällä. Kokeillaan sitä tämmönen. Tämä ei varmasti tule toimia, mutta ihan pakko kokeilla. Kolme tommosta. Hetkinen, toimiko se oikein? Tää on yksi hengis. Kaksi hengis. Mulla on vaan nää yksi äijä hengis. Minnekä se yksi, niinku yksi ajoi vaan jonnekin ton seinään kuolin. Ei, se oli niin lähellä! Ei, se on vielä yksi farmeri hengissä! Tapaa se! Tapaa se! Yksi lyönti! Yes! Mahtavaa! Mitenkä tuo toimii ees? En tiiä. Tuo peli kyllä hassu. Sillä kun kuningas äijää. Kato taas. Niin se on the king. Okei. Okay. Tota, laittais pari tollasta. Tulappa siellä. Hetkä, mitä siellä on mage äijää? Laittaa muutama lokki sinne. Onko se niinku kuolematon tuo tyyppi? Hei, voisitko te lokit tappaa ne? Lisää lokkeja! Hei, kuningas kuoli. Ja maget kuoli, no niin. Lokit OP. Mutta eiköhän tehdä semmonen taikatemppu, että jatketaan tästä sitten seuraavalla videolla. Kiitoksia vaan kahtomisesta. Muistakaa kommentoida, tykätä, supata mun kanavasta, mitä semmoista on tehnyt. Ja nähdään päästä seuraavassa videossa, eli se on moro.